Everio EEX-sarja. Yleiskatsaus. Kaikki mallit tallentavat täys-HD:ta AVC HD-tilassa. Muistosi tallentuvat tarkkoina ja elävinä kameraan. Taustavalaistus CMOS-kenno varmistaa kirkkaan kuvan heikossakin valaistuksessa. Kehittynyt tärinän vaimennus auttaa kuvaamaan tarkasti, vaikka kamera liikkuukin tapahtumissa mukana. Kompakti ja kevyt kameran runko on muotoiltu käteesi sopivaksi ja helpoksi käyttää. Kosketusnäyttö tekee käyttämisen helpoksi. Tallennus tapahtuu SD-kortille. Asenna kortti paikalleen ja olet valmis kuvaamaan. Everio tukee SDXC-kortteja aina 64 gigabittiin asti. Mukana tulee kätevät ohjelmistot. Voit lisätä otsikoita, ääntä, editoida videosi ja lähettää ne vain muutamalla klikkauksella YouTubeen tai Facebookiin. Lisää hauskoja ominaisuuksia. Hymymittari näyttää kuvattavan kohteen hymyn määrän prosentteina. Kun saat täydellisen hymyn, niin Everio ottaa automaattisesti valokuvan kohteestasi. Everion Konica Minolta HD-optiikka varmistaa kuviesi korkean laadun. Saat lisäksi 40-kertaisen optisen zoomin. Ihastuttavia lähikuvia kaukaakin kuvattuna. Uusi zoomaava mikrofoni muuttaa automaattisesti myös äänen tarkennuspistettä kuvan mukaan. Näin myös kuulet paremmin sen, mitä kuvassa näkyy. Ainutlaatuisella timelapse-asetuksella voit tehdä videosi myös luovia ratkaisuja täydellä HD-kuvanlaadulla. Kokeile vaikka itse.